Olemme saapuneet Espoon metroareenalle seuraamaan muodostelmaluistelujoukkue Revolutionsin harjoituksia. Ensi viikolla koittaa Finlandia Trophy-kilpailu 2016. Miksi juuri muodostelmaluistelu? No pienestä pitäen ehkä seurasin mun serkkuu tähän lajiin, mutta sitten nyt vanhempana on miettinyt, että kun tässä tavallaan yhdistyy se, että sä pääset tekemään asioita joukkojen kanssa, mutta toisaalta sä pystyt niinku myös kehittämään ja haastamaan itseään, niin se on ehkä niinku ne kaksi tärkeintä syytä. Mitä muita treenejä teillä on jääharjoittelun lisäksi? Meillä löytyy kuntoharjoittelua, lihaskuntoa, lenkkeilyä, voimatoimista, punttia. Sitten meillä on myös tanssia ja sitten kehonhuoltoa. Noudatatteko te jotain tiettyä ruokavaliota vapaa-ajalla ja miten laji muuten vaikuttaa normaaliin arkikäyttäytymiseen? No mulla ei ole henkilökohtaisesti mitään niin kuin sellaista omaa ruokavalioa, eli ihan normi kotiruoka, kouluruoka, 2 lämmintä ateriaa päivässä. Sitten riippuen miten treenit on, niin sitten totta kai jotkut hyvät pastasalaatit mukana hallilla, palauttavat eväät. Teille ei varmaan sitten arkeen kuulu tuommoinen normaali opiskelija-aikojen biletys? Ei ainakaan pääsääntöisesti. Koetko lajin puolesta mitään ulkonäköpaineita? En koe. Että vaikka tämä on tämmöinen esteettinen laji, niin ei ole niinku sellaisia, että vapaa-ajalla kokisin paineita tai mitään. Et totta kai kisoissa haluaa, että on kauniit hienot meikit, mutta ei se ole niinku mun henkilökohtaisesti vaikuttanut. Että en koe paineita siitä. Tämä on ehkä laji, missä pystyy olla oma itsensä. Ja se on ehkä sitten auttanut niinku muussakin elämässä. Auttanut siihen. Mites sitten henkinen puoli? Miten valmistaudut henkisesti kisoihin ja esitykseen? No mä tykkään tehdä mielikuvaharjoitteluita, että se on niinku ehkä se mun oma juttu. Ja no sitten muuten hakee sellaista fiilistä joukkueesta ja ennen kaikkea nauttii siitä.